Siis Hune dikkas tästä paljon. Mä en oikein, että tää rupeaa olemaan vähän raskas peli, kun ei, kolmatta ei saa ikinä. Tää on vähän raju. Iso voitto mistä vaan uhkapelistä. No niin, yritetään kyllä. Tässä nyt yritetään. No nyt on 6 pinniä aikaa. Tää, voi vittu mikä kerroin. Okei, no voisitko nyt yllättää? Siis yksi tulee aivan varmaan, kolmatta ei tule. Nyt tulee, yksi timatti tulee vielä. Ja sitten voi olla, se tulee itse asiassa nyt. Meillä on 3 rundia aikaa saada vielä yksi. Aivan varma. Nyt tulee yksi timatti, näin. Tuli 3 timanttia, joo. Nyt alkaisi olla pikkusen paikkaa. Vittu. Ajaa, nyt muuten yksi timantti, niin sit rupeaa vähän lallattaa. 3 kierrosta aikaa. Heti eka timantti, on paineet veke. Aijaa. 2 pinniä lisää. Mites tuo perään 4 kiekkoon vaikka? No toi vittu. No kai tää jotain maksaa. On muuten vähän, tietysti aika vähän noita paikkoja, mihin niitä timantteja tässä niinku iskee. Joo, banaania väliin vaan just vittu kun läpi noin. Hitsi. Aika ihana. Näistä ajetaan jo vielä banaanit läpi. Toi ei varsinaisesti haitannut. Tää oli ihan sanotaan, että jonkunnäköinen maksurundi. Kiitos Juunas, kiitos. Okei, otetaan toi. Vielä banaani. No joo, no appelsiini, banaani ja mango, mitä näitä on. No eihän tää nyt niin vaikeet ollut. Ei tullut 3. tolppaa, mutta tuli kyllä 4. Aivan ihana. Okei, no kyllä tää hyväksytään. Olihan se kiva peli. No se on totta 2x. Ei ollut kauhean vaikea.